Jos en mä vielä ole kironnut tarpeeksi näitä korjauspaloja, niin saman valmistajan korjauspalat, niin nämä on saatana ihan eri muotoisia. Ne eikä perkele peräkkäin. Pitäisi niinku polven päällä leipoo toinen eri muotoa, että sen saa jotenkin natsaamaan siihen muotoon, mitä toinen on. Toinen on lähellä alkuperäistä muotoa ja toinen ei ole perkele sinne päinkään. Niin yritän näistä nyt siis saakeli saada leivottua sillä, että se olisi järkevän näköinen. Siellä on alapokkaukset, kaikki on erilaista. En mä osaa enää sanoa, että mitä näitten kanssa tekee. Kyllähän näistä saa tehtyä, mutta siis ihan järjetön määrä menee aikaa turhaan perkele vääntämiseen sen takia, että ne on vaan ihan paskoja.